Melkein asiaa kuin asiaa voi katsoa syvemmälle, syvemmälle ja syvemmälle. Ja hyvin monesti tähän liittyy keskustelua, ja jos sitä haluaa tehdä, niin joskus saat kuulla, että sinun täytyy käyttää virallisia kanavia. Tai sinulle kerrotaan muuten, että älä hoida asiaa noin, vaan hoida se jollain muulla tavalla. Näissä tilanteissa nyrkkisääntönä on se, että tämä tyyppi, joka sinun kanssasi kommunikoi, jotenkin hallitsee sitä virallista viestintämenettelytapaa, tai tämä virallinen viestintämenettelytapa pelaa hänen pussinsa muun asian vuoksi. Olin tässä päivän muutaman sen verran kipeänä, että jouduin jopa tekemään näitä niin sanottuja raskaustestejä. Siinä sairaana ollessani olin sitten internetissä ja joskus näistä hommista olivat ehkä vähän huolimattomia. Mutta tähän liittyen minulle aktivoitui niin sanottu keskustelu, jota voisi sanoa niin sanotuksi uskontokeskusteluksi. Ja se alkoi minun väärinkäsityksestäni, eli minä ymmärsin tilanteen väärin, mutta ehkä ymmärrätte miksi ymmärsin tilanteen väärin. Kävi nimittäin niin, että eräs kristitty viesti, että hän kysyi, että minkä takia ateistit tekevät sitä, että he vain aina väittävät, että he haluavat vain olla rauhassa, mutta sitten jos joku rupeaa puhumaan esimerkiksi siitä, miten uskonnosta on hyötyä ja miten yhteiset rituaalit ovat tärkeitä ja miten kirkko tekee loistavaa nuorisotyötä, niin nämä sitten yhdessä rynnistävät vastustamaan kirkkoa, eli eivät hyväksy tämmöistä hyvien asioiden mainitsemista tässä yhteydessä. Minä rupesin sitten provosoitumaan tähän, koska minä luulin, että koska siinä kysytään, että miksi ateistit, niin oletin, että tämä tapahtuisi niin sanotusti ateistien palstoilla, mutta tämä sattuikin sitten olemaan uskovaisten ryhmä. Seuraan yleensä uskovaisten ryhmiä, hyvin harvoin osallistun niissä keskusteluihin, koska rehellisesti sanoen se keskustelu ei koskaan johda mihinkään hyvään, ja tavallaan se on tämän kyseisen vlogauksen ydinaihe. Eli se, mikä seurasi siitä, että aloin keskustelemaan tällaisesta asiasta uskovaisten ryhmissä yksin. Tämä luonnollisesti tarkoittaa sitä, että tämä kyseinen kommentti oli oikeasti alun perinkin vain peliä. Eli ideana on juuri se, että kristityt voivat keskenään projisoida vastustajiensa mitä haluavat ja ulista tästä sitten sisäisissä ryhmissään. Ja sitten kun paikalle ilmestyykin ihan oikea ateisti, niin näillä käynnistyy ihan toisenlainen peli. Ja tätä peliä on aina yhtä inhottavaa kohdata. Tämä tilanne oli tietysti minun kannaltani siitä miellyttävä, että käytännössä tuo aloituskommentti oli rajannut keskustelun aiheeksi kirkon yhteiskunnallisena toimijana sellaisessa näkökulmassa, missä on se argumentisto, missä selitetään, että vaikka minä olisin ateisti, niin kyllä minä vaan kuuluisin kirkkoon ja maksaisin, kun kirkko tekee niin paljon hyvää, ja olisin kulttuurikristittykin sen takia, että kirkko tekee niin paljon hyvää. Eli ideana oli nimenomaan se, että minkälainen kirkko on instituutiona, riippumatta siitä, että mikä on kanta teologian. Tämä rajaus oli erittäin voimakkaasti minun puolellani, ja tavallaan se antoi minulle ensi voiton jo. Ja toisaalta, vaikka minä olin ymmärtänyt sen kontekstin väärin, niin minähän sanoin, että itse asiassa se, mitä minä olen kokenut maailmassa tapahtuvaksi, on se, että uskovaisten sisäisissä ryhmissä uskovaiset mielellään haukkuvat ateisteja niin, että ateistit eivät ole paikalla. Ja sitten toisaalta ateistien ryhmiin aina tulee näitä tämmöisiä sinun kaltaisia kommentoijia niin sanotusti heittomerkeissä haastamaan. Ja tämä tavallaan on just se henki, eli uskovaisten ryhmissä
on hyvin monesti vain uskovaiset keskenään. Ja sit siellä on semmoinen rauha, ja sitä rauhaa ylläpidetään hyvin voimakkaasti erilaisilla sensuuriaktioilla. Mut sit taas ateistien ryhmät nähdään semmosina, että koska te olette niin kriittisiä, niin täytyyhän teidän ottaa osaa tähän, kun me haastetaan niin sanotusti sut. Ja se aina se haaste on just semmonen, että uskovainen haastaa. Hän asettaa ehdot, ja jos ateisti ei suostu, niin ateistin pitäisi kääntyä tai ryhtyä kulttuurikristityksi tai jotain muuta vastaavaa. Se on aina näin päin, ei koskaan toisinpäin. Niin, että kristitty sanoo, että tässä on mun uskomus ja nyt mä annan teille falsifiointikriteerit. Tässä on tutkimus natureen, että no niin, nyt tää Jumala on havaittu ja jos näin ei tapahdu, niin minäpäs käännyn uskosta pois. Tätä ei tapahdu ikinä. Ja mä olin käytännössä toisin sanoen voittanut tämän debatin siinä vaiheessa, kun muut vasta tajusivat, että paha ateisti, pitää ryhtyä pelaamaan. Ja jos ne olisi ollut jotain tilannetajua, niin ne olisi lopettanut tämän, mutta koska ne on uskovaisia, niin niillä ei kai lähtökohtaisesti ole tilannetajua, koska jos niillä olisi tilannetajua, niin ne ei olisi uskovaisia. Joten totta kai ne lähti pelaamaan ja häviämään. Tämä keskustelu siirtyi hyvin nopeasti minun ohjaamanani siihen, että minkä takia tätä ihmistä oikeasti niin voimakkaasti ärsyttää se, että ateistit ovat yhteisöllisiä, pitävät toistensa puolta ja keskustelevat tällaisista asioista. Hehän on yhteisöllisiä ja debatoi siitä asiasta, mikä on heille tärkeä. Ja tähän se reagointi oli se, että tästä syntyy ajatus väärästä konsensuksesta siitä, että tämä olisi kovastikin yleinen mielipide ja muuta vastaavaa. Ja sitten hän selitti myös, että no totta kai se harmittaa, kun puhutaan epätotuuksia kristityistä. Eli jos kristityistä puhutaan se, että ne tekee jotain pahoja asioita nykyään, niin se on vaan sitä, että kristittyjä mustamaalataan ja sitten näiden ihmisten tulisi puolustaa ja kehua esimerkiksi seurakunnan nuorisotyötä. Ja tämä sitten on semmoinen, että mä vähän kysyin, että haukkuuko ne sitä nuorisotyötä sitten, niin ei hän oikein löytänyt siitä sitten esimerkkejä, mutta joka tapauksessa tämä oli se hänen henkensä. Eli yhtenäiskulttuuri, jossa erityisasema saavutetaan olemalla erityisen suosittu mielipide ja uskonnon vapaus täydessä mielessä täyttyy vain heille. Tästähän tämä homma tietysti kääntyi hyvin mielenkiintoiseksi, koska minä sanoin, että no minä itse en näe, että seurakunnan nuorisotyö on kelpo työtä. Tarkoittaisi sitä, että minun olisi velvoitettua esimerkiksi käymään vuosittain Jumalan palveluksessa ja kunnioittaa kristinuskoa ja maksaa esimerkiksi vuosittaiset jäsenmaksut. Että mä näen, että kirkko ei ole maailman paras toimija, ja jos minä laitan kirkolle rahaa, niin sitten sitä rahaa menee erinäköisille vähemmistöjä syrjiville fundamentalistipapeille ja muulle vastaavalle. Eli minun ei tarvitse miettiä, että onko jokin asia kirkon toiminnassa niin hyvä vai ei, koska kysymys ei ole mistään vaasta, missä kirkko saa vaan puuhastella mitä haluaa sen takia, että kun me tehdään toi hyvä asia tuolla, niin sinä katsot tuota asiaa ja vain tuota asiaa ja kaikki muut asiat ovat epätosia. Ja mä jopa sanoin, että mikään ei ole niin epätotta kuin se, että kirkossa ei tapahtuisi kiusaamista. Ja tää tyyppi vetitään siinä, että niin sä et oikeasti puhu kirkosta, vaan sinä oikeasti puhut siitä, että miten fundamentalistit ovat kauheita, ja niitä on näissä jossain vapaissa suuntauksissa ja jossain muussa tällaisessa. Ja tää oli hirveän mielenkiintoinen, koska mulla on ollut tähän asti keskustelussa se sävy, että mä en lähde kyseenalaistamaan, että jos hän sanoo, että ateistit käyttäytyy tällä tavalla, niin mä en sano, että eivätkä käyttäydy. Mutta hän itse on silleen sanonut esimerkiksi ihan suoraan tässä vaiheessa keskustelua jo, että ateistit eivät oikeasti halua sitä rauhaa uskonnolta, vaikka ne sanoo niin, ja kaikkea muuta tällaista, mikä on tosi mahtavaa, että hänen tämmöinen yleinen debattiasetelmansa on se, että kun ateisti kertoo, että miksi hän on jotain mieltä ja tekee jotain tai ei halua ostaa osaa johonkin, niin ne on kaikki tekosyitä, hänellä on ne oikeat syyt. Tämä on tietysti erittäin konsistentti sellaiselta kaverilta, joka esittää kysymysmuotoisia lausumia siitä, että mitä ateistit tekee ja miksi ne tekee uskovaisten sisäisissä ryhmissä. Eli tämä on hyvin konsistentti tapa häneltä toimia, mutta hän tosiaan selkeästi kyseenalaisti ihan kaiken. Et se oli semmoinen, että hän sanoo, että kristityt ei tee tämmöistä, niin sitä ei sitten niinku tapahdu, piste. Ja mä sanoin, että ei, kun ihan normaalin evankelis-luterilaisen kirkon sisällä, että onko ihmisellä ongelmia luetun ymmärtämisessä,
vai siinä, että empatia on niin sammutettu kristinuskolla, että ei enää kyetä ymmärtämään, mitä toinen sanoo, ja sitten niinku sisäistämään, että niissä on jotain, joka voi olla vakavasti otettavaa. Että ollaan niin oikeaoppisuuden nieltämiä, ettei enää kyetä asettautumaan toisen ihmisen asemaan. Ja sitten kaikki nämä asetelmat, jotka voi olla hyvin aitoja, niin ohitetaan ja kiistetään ja torjutaan. Ja ehkä tämä on se syy, minkä takia mä en voi luottaa kristittyihin, koska jos kristitty tekee jotain pahaa, niin se vaan mitätöidään. Ja sitten tavallaan mikään paha, mitä ne tekee, niin ei ole riittävää, koska kirkko tekee hyvää nuorisotyötä. Ja tähän se oli sitten silleen, että ei tuollaista ole, että hänkin tietää seksuaalivähemmistöjä kirkossa ja heille se on turvallinen ja hänellekin kirkko on aina vain ollut turvallinen tila. Mä en lähtenyt kyseenalaistamaan tätä. Eli mä vaan sanoin, että sepä hyvä, että se on hyvä, että kirkko toimii jollekulle. Mulle se ei ole koskaan toiminut ja minä en ole tuota havainnut. Ja sit mä olisin jatkanutkin aika paljon siitä suunnasta enemmän jatkokommenteilla, mutta enpä sitten jatkanutkaan, koska siihen paikalle tuli tämmönen kristillinen seksuaalivähemmistöedustaja, joka sanoi, että hän on kyllä seksuaalivähemmistöedustajana huomannut kirkossa, että siellä kyllä on hyvin paljon sellaisia ihmisiä, jotka ovat kaikkea muuta kuin ystävällisiä ja luontevia ja kaikkea muuta tällaista. Että se suhtautumistapa on hyvin tietynlainen. Ja mä olisin aika paljon puhunutkin just siitä, että tämähän on aina vähän semmoinen, että sä saat olla homo ja sä saat olla ateisti, mutta sulle on aika tiukat rajoitteet siitä, että miten sut hyväksytään. Elikkä esimerkiksi mä oon huomannut, että ateisti saa oikeasti olla uskonnonvapaus yltää ateismi asti, mutta sen ateistin täytyy olla kulttuurikristitty, joka imee Jeesus-munaa ja sanoo, että kristinusko on parasta, mitä länsimaiselle yhteiskunnalle on koskaan tapahtunut. Ja että voi kun minä olisin kristitty, minä niin haluaisin olla kristitty, mutta en voi ja olen sen takia elämässäni katkera ja itken itseni joka ilta uneen. Ja voi kun minun sydämeni on niin tyhjä ja elämäni on niin paskaa aamusta iltaan. Mulla pätee vaan se, että elämä on paskaa aamusta iltaan, mutta senkään syynä ei ole ateismi, vaan vittu kristityt. Ja tästähän se parhaus en suud sitten, koska tässä nyt selkeästi oli se, että tällä kaverilla oli hirveän voimakas kiistämisen tarve. Ja hän sitten vaati, eli se oli suunnilleen, että pics or didn't happen. Ja no, mulla onneksi on pitkä litania näitä erilaisia videoita ja mullahan on ollut tapana, että mä erinäköisiä tämmöisiä kommentteja otan kuvankaappauksina talteen ja pistän niitä videoihin. Ja lähetinkin hänelle sitten tämmöisen yhden videon, missä on sitten tämmöinen kiukkuinen kristityn kommentti, joka on, sanotaanko sävyltään, uhkaavahkon oloinen. Ja sit mä kyselin häneltä, että kun hän sen juttunsa oli aloittanut vielä sillä lailla, että aina kun joku ateisti nostaa jossain esiin jonkun jutun, niin ne ateistit laumoina tulevat siihen ja aina näin tapahtuu, niin mä sanoin, että voisiko hänellä näyttää vaikka linkkiä johonkin semmoiseen keskustelujuttuun, jossa juuri näin tapahtuu. Ja häneltä ei oikein niin kuin tenttaamalla ja tenttaamalla ja toistamalla saanut edes mitään reaktiota tähän asiaan. Eli hänellä selvästi oli se, että tämmönen ateistien laumakäyttäytyminen on jotain, jota vaan tapahtuu ja hänen ei tarvitse todistaa sitä, mutta sitten jos kristitty tekee jossain jotain pahaa, niin se täytyy olla 100% todistettu tai sitten sitä ei tapahtu. Ja tämä tosiaan johti sitten tietysti siihen, että hän oli vähän jumissa näiden juttujen kanssa, koska hän joutui reagoimaan siihen, että täällä on nyt oikea seksuaalivähemmistöedustaja kirkon sisällä, joka sanoo, että kylläpäs ne häntäkin kiusaa siellä. Niin hän sitten rupesi tosiaan nillittämään siitä, että tämä systeemi menee siihen, että nämä eivät ole oikeita kristittyjä. Et oikea kristitty ei käyttäydy tällä tavalla ja muuta vastaavaa. Sitten siinä oli just jotkut komppaamassa. Et siellä oli esimerkiksi eräs tämmöinen arvokonservatiivinen kristitty herrasmies, joka on, sanotaanko, tunnettu tai puolitunnettu näissä tällaisissa fundispiireissä. Niin hän selitti, että hän on kyllä monennäköistä ärhentelyä ja uhittelua kohdannut, mutta eipä häntä ole koskaan yksikään kristityksi itsensä identifioinut edes käynyt uhittelemassa. Mikä tuo mun mieleeni tämän vanhan kunnon persuvaikuttajan argumentiston, mikä tuli, kun mä tosiaan heitin semmoisen kuvakavalkaadin, missä oli erinäköisiä, osa oli ihan perussuomalaisten kansanedustajalistoilla ja edustajalistoilla olevia kavereita, niiden kommentteja, missä ne niinku uhkailee ja uhittelee ja agroilee ja muuta. Laitoin sen kuvakavalkaadin siitä, niin tämä persuaktiivin kommentti oli se, että hän ei henkilökohtaisesti koe, että hänen elämässään on mitään uhkaa syntynyt äärioikeistosta, vaan silleen joo, ei varmaan jo. Ja mistähän mahtaa johtua? Et
että mikähän siinä oikein on, että onko se silleen, että siitä ei ole uhkaa kenellekään vai johtuuko se siitä, että sä oot vittu natsi. Ja sama juttu tietysti sitten tämänkin hihulin kanssa, että joo, mä en yhtään epäile, että kristityt fundamentalistit ei laumoina hyökkää sun kimppuus, koska sä oot yksi niistä. Ja tää on tavallaan just se, että niillä on semmonen hyvin voimakas asenne, mikä itse asiassa kumpusi useammasta kommentoijasta tuossa samassa keskustelussa. Sen jälkeen, kun niillä on annettu aineisto, jossa on kuvalliset todisteet, niin ne on silleen, minua ei ole kukaan uhkailut, tämä ilmiö ei ole todellinen. Että jos he ei yksilönä ole kohdannut jotain, kirkko on heille aina ollut henkilökohtaisesti turvallinen satama, niin se on sitä kaikille. Ja minä en ole mitenkään erityisen kuplautunut, koska minä vaan niin kuin elän täällä seurakuntaelämässä ja mitään en ole huomannut. Silleen, okei. Okay. Aika erikoinen. Eli tavallaan se oli jo just se, että jos sanoo, että siellä tapahtuu jotain, jota ei tapahdu niiden omassa elinpiirissä, niin ne olisi kuplautuneita. Mikä silleen, ne yritti siirtää sen silleen, että se erimielisyys tai se, että tapahtuu toisenlaisia asioita, on loukkaus heitä kohtaan. Ja sitten ne suhtautuu sen mukaan, että on kauhean loukkaavaa. Tämä loukkaavuuskysymys oli semmoinen, että tämä muuttui aika tärkeäksi aika nopeasti tässä keskustelussa. Eli nyt tämä kokonaiskuva näyttää siltä, että kristillisessä ryhmässä haluttiin haukkua ateisteja ja sitten ateistien väitettiin harrastavan tästä laumakiusaamista, mutta tästä ei annettu yhtään esimerkkiä tai näyttöä. Se vaan oletettiin tapahtuvaksi ja mitään todisteita edes yhdestä tällaisesta tapahtumasta ei annettu siitä huolimatta, että tässä kuvauksessa käytettiin aika mahtipuolisesti sanaa aina. Eli aina kun joku ateisti nostaa tällaisen asian esiin, niin tällainen massa tulee sieltä. Ja sitten samalla on osoitettu, että kirkon sisällä ei moni ihminen koe oloaan turvalliseksi, siis ihan fyysisesti. Eli minä nostin esiin just sen, että erinäköinen agroilu ja tappouhkailut on ihan tavallinen tapa, miten uskovaiset reagoivat. Sitten sieltä löytyi tosiaan tämmöinen seksuaalivähemmistö edustava kristitty, joka kertoo, että hänen kokemuksensa ovat samansuuntaisia, joskaan eivät yhtä tappouhkausten täyttämiä. Johtuen varmaan siitä, että hänellä on ehkä kauniimpi persoonallisuus kuin minulla, mikä kertoo just siitä, että se vastustus osittain tulee just siitä, että jos sä oot ateisti tai homo tai jotain, niin sit sun täytyy osata niin sanotusti käyttäytyä oikein, eikä esimerkiksi olla ärsyttävä tyyppi, joka listaa sanotaanko saamiaan uhitteluja ja tappouhkauksia. Että siinä on semmoinen tietty ero. Ja tavallaan mä menen sen eron väärälle puolelle, joten mulle tapahtuu jatkuvasti kaikenlaista tosi jännää ja kivaa. Ja sitten siellä just osa oli semmoisia, että tuo ei ole kristillisen opin mukaista ja tuollaista ei pitäisi tapahtua. Ja sitten se jotenkin muuttui sellaiseen muotoon, että koska auktotila on tämä, niin sitten sitä ei oikeasti tapahdu. Ja tämä oli tavallaan se, mihin tämä päätyi. Eli nyt ne oli siinä tilanteessa, että niiden ainut tie tästä ulos oli se, että ne sanoivat, että nämä eivät ole oikeita kristittyjä. Että puhuttiin kristityistä heittomerkeillä. Ja tämä on semmoinen, että mä ymmärrän tämän teologisesta näkökulmasta kyllä, eli jostain Jumalan näkökulmasta niin on olemassa kristittyjä ja sitten on kristittyjä heittomerkeillä. Ja nämä heittomerkkikristityt eivät oikeasti ole kristittyjä. Ja sitten sitä on tavallaan aika vaikea sanoa, että miten normaali ihminen sen voi erottaa. Jo näin niin kuin lähtökohtaisesti teologisestikin tämä on itse asiassa vaikea, koska kristinuskon mukaan jokainen ihminen on syntinen, joten jos joku tekee jotain kristinuskon vastaista, niin eihän se tee hänestä ei-kristittyä, se tekee hänestä kristityn. Näin niin kuin mikäli mä nyt yhtään teologiaa osaan. Että tuossa määritteessä, jos synnin tekeminen tekee ei-kristilliseksi, niin sitten kukaan kristitty ei oikeasti ole kristitty. Ja tämä keskustelu menikin sitten tosiaan just sen oikeusoppisuuskulman kautta hankalampaan tilanteeseen. Ja mä pystyin tekemään sen, koska tässähän puhuttiin siitä, että miten ateistikin voi mennä kirkkoon. Kysymys ei ole teologiasta. Kysymys on episteemisestä tilasta ja kanssakäymisestä lajitovereiden kanssa. Ja kysymys meneekin tässä vaiheessa siihen, että ei ole mitään empiiristä testiä, jolla mun kaltainen ihminen pystyy esimerkiksi erottamaan, että onko minun kanssani tuossa kyseessä ryhmässä nimeltä mainittavissa oleva tyyppi kristitty vai kristitty heittomerkeissä. Minä voin sitä tietää, ei mulla ole mitään testiä tunnistaa, että kummasta on kysymys. Ja tämähän tavallaan onkin se surullinen asiantila, eli me voidaan ihan selkeästi huomata, että mä hyväksyin jopa tämän teologian, että ne eivät oikeasti ole kristittyjä, vaan kysymys on just siitä, että kun sinä kommunikoit, niin sitten sinulle tapahtuu konkreettisesti siitä seurauksia, ja aika yleinen seuraus näyttää olevan agroilu ja tappouhkailu ja kaikki muu vastaava, ja ihmiset hyvin monesti näyttävät parempaa naamaa julkisesti kuin mitä sitten tulevat agroilemaan vaikkapa yksityisviestien välityksellä.
Ja tämä näkökulma oli sitten semmoinen, että hän veti sitten sen keskustelun ihan täysin tukkoon, koska nämä tyypit näkivät vain, että tämä on todella todella loukkaava ja minä henkilökohtaisesti hyökkään tätä nimeltä mainittavissa olevaa henkilöä vastaan. Vaikka mä vaan sanoin, että mulla ei ole mitään aavistusta, että onko hän kristitty vai onko hän kristitty. Että onko siinä heittomerkit vai ei. Ja että se on se ainut, mikä kanssa mä joudun tekemään, että on se epätietoisuuden tila. En mä voi sanoa, että onko se kristitty heittomerkeissä vai ei, koska mulla ei ole mitään keinoa selvittää tätä asiaa, jollonka joka ikinen kerta, kun mä olen yhteydessä yhdenkään kristityn kanssa, mä otan riskin. Mä otan tietoisen riskin, johon liittyy riskiarvio. Ja minä olen se ihminen, jolla on lupa päättää, että mikä riskiarvio on ja milloin se on riittävää. Eli milloinka se uhka on niin pieni, että mä voin sanoa, että no niin, nyt mä voin ottaa tämän riskin vapaaehtoisesti. Mua ei voi kukaan ulkopuolinen taho pakottaa tämmöiseen toimintaan. Mukaan lukien sitten kaikki koulujen Jumalan palvelukset ja muut vastaavat. Et niin kauan kun kristityt eivät suo minulle ja minun potentiaalisille lapsilleni luotiliivejä aina kun mennään joulukirkkoon, että kirkko piffaan, niin mä en valitettavasti niin kuin pysty sanomaan varmasti, että onko sinne mentä. Että tavallaan se turvallisuusjuttu täytyy vaan niin kuin huomioida ja sitä ei selvästi ole tehty. Ja tässä päästiinkin siihen perusongelmaan, mikä tässä oli, eli koko tämän keskustelun ajan. Kysymys ei tavallaan ollut siitä, että tapahtuuko pahaa. Kysymys oli tavallaan siitä, että onko se paha irrelevantisoitavissa jollain tavalla. Ja se oli tämä viestin syvä juttu alusta loppuun, eli se, mistä siinä oli kysymys, oli just siinä, että ne tunnustaa, että uskonnon sisällä voi tapahtua pahaa, mutta se on niin vähäarvoista, koska kirkko tekee niin paljon hyvää. Ja jotenkin se hyvä oikeuttaa sitten sen pahan, että sillä pahalla ei ole merkitystä. Se on irrelevantisoitu. Et jos ei sanota suoraan, että se ei ole olemassa, mitä kyllä myöskin monesti tässä esitettiinkin. Eli se koko sen näkemys, että se irrelevantisointi on laaja ilmiö. Eli voidaan kiistää, että mitään koskaan tapahtuukaan. Ei, yksikään kristitty ei koskaan uhkaile ketään. Ei missään ikinä. Sitten kun antaa toisinpäin, ne eivät ole oikeita kristittyjä. Silleen no truth, good catchman, jäjä. Ja mitä väliä täällä on? Ei mitään. Ja just tää tavallaan on se henki, että nämä tyypit oli semmosia, että uskonnollisesta pahasta puhuminen on ongelma, koska tämmönen tapa luterilainen, joka omasta mielestään on niin hyvä. Niin hän ei mielestään vainoa homoja eikä väärärotusia tai mitään, että he on hyviä ihmisiä. Ja tavallaan se on se, mistä tässä kaikessa on kysymys. Toisin sanoen tämä koko näkemys on täysin egocentrinen. Kysymys on juuri siitä, että uskovainen puolustaa omaa oikeuttaan olla kristitty ja hän vaatii siitä sitten semmoista hymistelyä ja arvostusta. Että minä kristittynä olen arvostettu. Ja tässä on sellainen jännä juttu tosiaan, että tässä nostettiin maahanmuuttajatkin kyseeseen tässä keskustelussa just sitä kautta, että sanottiin, että eihän sitä muslimiekään kohdalla saa sanoa, että jos joku muslimi on terroristi, että hän olisi muslimi. Että se täytyy aina korostaa, että hän ei ole oikea muslimi. Ja sen takia meille kristityille täytyy suoda sama. Mutta nämä kaverit ei tavallaan niin kuin tajua, että se argumentisto useimmiten itse asiassa ei ole se, että muslimit eivät koskaan ole terroristeja. Se on päinvastoin se, että muslimeista pieni prosentuaalinen osuus on terroristeja. Ja tämä terrorismi on se asia, mihin täytyy puuttua, eikä islam. Ja että tavallaan se näkökulma on just se, että pitää taistella tätä pahaa vastaan. Mutta kun kristityt ei tee tätä pahaa vastaan taistelua, kun kristittyjen sisällä tapahtuu pahaa, niin se irrelevantisoidaan, muutetaan egokysymykseksi. Ja tavallaan se, että mä ymmärrän esimerkiksi sen, että on aika helvetin iso ero siinä, että ruvetaanko me puuttumaan uskonnonvapauteen ja kieltämään esimerkiksi islamin uskominen sen takia, että on olemassa islamistiterroristeja. Ja että pitääkö luoda tällaisia kollektiivisia rangaistuksia, jossa esimerkiksi karua oloa ja mahdollisesti kuolemaa pakeneva ihminen karkotetaan maasta sen takia, että se on muslimi. Mä en niin kuin näe tälle mitään järkevää pohjaa. Koska tässä yhteiskunta rankaisee kollektiivisesti, kollektiivisen rankaisun mukaan, vaikka länsimaisen oikeusjärjestelmän mukaan, ihminen on syyllinen vasta siinä vaiheessa, kun on osoitettu, että hän nimenomaan on syyllinen. Eli jokainen on syytön, kunnes toisin todistetaan. Mutta tavallaan se, mitä tässä heihin kohdistuu, on sitten jotain ihan muuta. Eli se on se, että onko heillä oikeus globaalisti tarttua eri uskosten elämään ja pakottaa heidät omiin rituaaleisiinsa ja kunnioittamaan sitä. Eli tässä on osallistuminen ja asenne, mitä vaaditaan. Eli täytyy just olla se ego siellä mukana, että täytyy
ihastella, että voi kun se kulttuurikristillisyys, ihanaa, kaunista. Voi voi voi, se kristiusko on parasta, mitä mulle on tapahtunut sitten perseraiskauksen jälkeen. Ja jotka voi olla sama asia joillekin ihmisille, by the way. Ja tämä kokonaisuus on just se, että jos me puhutaan siitä, että ateisti ei halua ottaa osaa suvivirren laulattamiseen, niin silloin kysymys on se, että yksilöllä on oikeus välttää sosiaalista kontaktia tietyn ihmisryhmän edustajien kanssa henkilökohtaisesti. Kysymys on siitä, että onko hänellä velvollisuus kuunnella. Mutta sitten jos me puhutaan muslimeista, niin se kysymyshän on silloin yleensä ottaen se, että onko näillä muslimeilla niin sanotusti lupaa olla olemassa. Mikä on just se, että mä en ole nähnyt hirveästi semmoisia ihmisiä, jotka sanoisivat, että kristityt ei saa käydä kirkossa, kristiusko täytyy lailla kieltä. Kyllä se keskustelu on enemmän sitä, että mä en haluaisi laulaa suvivirttä tai jotain muuta vastaavaa. Tai sitä just, että mä haluaisin olla rauhassa uskovaisilta, mikä tavallaan on se juttu, mistä se lähtikin tavallaan tämä koko keskustelu. Se on aika tärkeä iso asia. Se rauhaa jättäminen, se on jotenkin semmoinen, että jos mäkin teen ateistikanavaa, niin kristityt jotenkin niin kuin olettaa, että mulla olisi velvollisuus kuunnella niitä ja tulla haastetuksi. Mut sit jos sä menet kristittyjen palstoille selittämään ateismista, niin sanoit, että tämä palsta ei ole tarkoitettu tätä tarkoitusta varten. Tämä on evankeliumistarkoituksiin. Ei täällä ole ideana ruveta leikkimään mitään saatanan leikkejä ja yrittää päästä saatanaa niin kuin jalkaa oven väliin tai jotain tällaista. Niin kuin Jeesus. Kristus. Nämä ihmiset on tällaisia aina. Ja tämä tavallaan niin kuin nostaakin esiin just sen, että kun me puhutaan kristinuskosta, niin se on sellainen jännä asia, missä se kirkollinen nuorisotyö on niin hyvä asia, että jokainen kristitty on osallinen ja jokaista kristittyä tulee kiittää tästä hyvästä nuorisotyöstä. Mutta sitten samanaikaisesti, jos joku uskovainen tekee pahaa, niin se on vain yksilö, josta ei saa yleistää. Eli kaikki hyvä täytyy yleistää ja sillä täytyy seurata gloriaa jokaiselle kristitylle yksilölle. Ja se glorifiointi ja se ego, just se, minä en henkilökohtaisesti ole koskaan kokenut tai minä en henkilökohtaisesti ole harrastanut asiaa, joten sitä ei ole olemassa. Se asenne kertoo niin äärimmäisestä egoismista, että luulisi, että nämä ihmiset tajuaa, että joku ihminen ei mahdollisesti halua tulla kirkkoon sen takia, että hän ei halua saada luodista. Tämä on liiallista egoismia heille. Ja tämä tavallaan päättyykin siihen, että on aika hauskaa, miten tosi moni tässäkin vaiheessa rupesi nostaa esiin sitä, että ne ateistit niin vaan uhriutuvat. Että jos ne saa jonkun agrokommentin tai jonkun muun, ne rupeaa uhriutumaan, voi voi voi, kun ne ei vaan kestä. Sitten mä katsoin, että mistä tämä kyseinen ihminen oli pahastunut, niin esimerkiksi siitä, että hänelle on elämää suurempi kysymys, että luetaanko rippikoulussa Raamattua sillä tavalla, että ensin pyydetään Jeesukselta apua, että Raamattua osataan tulkita oikein, vai ei. Eli nämä on ne huolet, jotka hänen mielestään ovat niin repiviä ja tärkeitä, että niihin täytyy ensisijassa puuttua. Nämä ovat ne isot ongelmat. Että minkälaisilla avaussanoilla Raamattu avataan. Se on se iso asia hänelle. Mut miten rippikoulussa avataan Raamattu? Siitä vääntää hän. Tämä ei ole uhriutumista. Samoin ei ole uhriutumista se, että hän mahdollisesti saa jotain pikkasen snärkyjä kommenteiltaan ateistilta. Ja kaikessa nolointahan tämä olisi, että tämä keskustelu loppu tässä vaiheessa, kun mä sanoin, että tämä on tämmöinen yhteisöllinen, että mä pystyn erottamaan, että ketkä on kristittyjä ja kristittyjä. Ne rupes haastamaan siinä vaiheessa ja vasta siinä vaiheessa mua ylläpidolle ja sanoivatkin, että minä nyt kun sanoit noin loukkaava, niin minä olen sinut ilmiantanut ylläpidolle. Ylläpito on ihminen, kun mä en kyllä itse asiassa bännännyt mua, sitä mä oon vähän ihmetellyt, koska se on kuitenkin kristillinen yhteisö. Ja kristillisissä ryhmissä on aika monesti tapana se, että ei sua häitetä pois silloin, kun sä oot häijy. Sut heitetään pois ryhmästä silloin, kun sä voitat debatin. Ja tässä nyt kävi selvästi se, että mä osoitin mun keissin. Mä osoitin, että mulla on syyt olla sitä mieltä, mitä mä olen. Ja että sitä todella tapahtuu. He taas nosti sen homman metelöinnillä, jota ne eivät viitsineet sitten todistaa edes olemassa olevaksi ja muuta vastaavaa. Ja just se, että kirkon nuorisotyö on hyvä niin kuin se on. Niin että se oikeuttaa siihen, että mun on velvollisuus käydä kirkossa, kun mut käsketään. Ei näin. Ei näin, ihmiset. Mutta kaiken kaikkiaan minä olen kyllä aika pahoillani tästä nyt kristityille ja sanonkin, että olen pahoillani ja pyydän kovasti anteeksi. Pyydän anteeksi esimerkiksi sitä, että kehtasin ylipäätään harkita
suuni aukaisemista kristityn läsnä ollessa, ja että tämä ei kyllä tule toistumaan kovinkaan helposti. Ja ainut syy siihen, että miksi ylipäätään lähdin avautumaan, oli se, että olin kuumehoureinen. Eihän kukaan terve ihminen oleta saavansa mitään asiallista uskontokeskustelua kristittyjen kanssa. Olen lisäksi myös hyvin pahoillani siitä, että koette itsenne loukatuksi sen jälkeen, kun on osoitettu, että teidän parissanne on toiminta, jolle te ette halua tehdä mitään, joka on tilastollisesti ja frekvenssianalyysin perusteella varsin tavallista. Olen myös hyvin pahoillani siitä, että vaatimukseni turvallisuudesta on teille loukkaava. Minä olen aika väsynyt myös siihen, että tämmöinen keskustelu täytyy käydä kerran toisensa jälkeen, eli aina kun törmää uuteen kristittyyn, johon henkilökohtaisesti juuri sinä et ole tätä argumenttipatteristoa läpi käynyt, sinä joudut kuluttamaan tuntikaupalla elämästäsi siihen, että sinä käyttämään kaiken läpi kaikkinen vastaväitteineen. Ei riitä, että sen on tehnyt 100 kertaa, se pitää tehdä joka ikiselle kaverille kerralla. Ja jos sä jätät sen tekemättä, niin sit sä saat kuulla lausuntoja siitä, että ei ole argumentteja, ei kyennyt puolustautumaan. Niin kuin koko ajan velvollisuus vääntää nää. Minä en halua tulla teidän porukkaanne, koska minulla ei ole mitään takeita siitä, että kun minä tulen, niin minä en saa tappouhkauksia. Ja se on mun ainut vaatimus. Mä tiedän, että kun mä tulen sinne, on 0% mahdollisuus sille, että minä saan tappouhkauksen. Tai kun minä tulen sinne ja sanon siellä, mitä haluan sanoa, niin minulle tulee 0 tappouhkausta. Ja tämä tiedetään. Niin kauan kuin näin ei tiedetä, tässä on ongelma ja teidän tulee ratkaista se. Ja se ei ole mun tehtäväni ratkaista. Teidän on ratkaistava se. Teidän on luotava se turvallinen tila. Ja mä tietysti ymmärrän, että tämähän ei tule tapahtumaan, koska kristitylle tämmönen safe spacein vaatiminen on vaan kauheaa kulttuurimarksismia. Hirveää ateistista kulttuurimarksismia vaatia safe spacejä, jossa sua ei uhota tappaa. Sen sijaan asiallista huolestumista yhteiskunnasta on se, että ruvetaan nilittämään siitä, että millä sanoilla ja litanioilla Raamattu tulee avata. Se on asiallista huolta, jossa uhkana on länsimaisen kulttuurin koko historia ja yhteiskuntamme jatkuvuus, toisin kuin siinä tappouhkailussa, joka on semmoinen, että se on vaan irrelevanttia. Voi voi.